tämmöistä projektia tässä työn puitteissa. Toi jätekontti, mikä tossa, niin se vaihtuu semmoiseen toisenlaiseen päältä ladattavaan ja täytettävään. Ja tähän ajateltiin se kontti ja mä aloin sitten laittaa kaiteita. Markun kanssa rahattiin tähän tuommoinen vanha betonilaatta tässä on näitä tykötarpeita. Tuohon tehtiin sitten valumuottia vähän, kohta se on valmis. Kiinnitin nuo kaiteet tuohon, nuo tommoset, saattu löytyä täältä tommoset putkikehikot, niin niistä sitten katkottiin sopivat ja ulttasin, ankkuroin ne tuonne betonilaattaan kiinni, niin se sitoo tämän etumuurin, mikä me tähän nyt tehdään. Tuossa on toi väli on tarkoitus täyttää betonilla ja tosiaan niin se kontti tulee tähän sitten tähän alas ja tähän, missä on toi kärry. Tässä on tämmönen pieni pudotus nytte. Tuo taisi olla 60 senttiä. Niin koneella pääsee täältä päin sitten täyttää tätä sitä konttia. Täältä se Markku tulee taas. Taas tulee, saa nähdä mitä tuostakin sitten seuraa. Nyt sillä on aika suhteellisen iljainen vauhti tuossa. No on se, kyllä se ajaa ihan asiallisesti. Pakko myöntää. Vedetäänpä maali tähänkin kaiteeseen. Tää on tää sama harmeja vihreä. Mikä tuli tuohon laitteeseen, tuohon lisälaitteeseen. Noin. Täytyy yrittää olla sotkematta vaatteita tässä. Kun ei nyt ollut haalareita. Tämä maalaaminen ei ole kyllä minun vahvin ala. En hirveästi tästä tykkää, mutta kyllähän nämä maalata täytyy. Nyt alkaisi muotin korkeus ainakin riittämään. Ei kai siinä täytyy se varmaan huomenna valaa sitten. Nämä päädyt pitää tuohon pitää joku keksiä, ettei se tänne pakene tänne. Pakene se betoni. Joo, kaiteet on nyt sitten uudessa hienossa maalissa. Pikkusen lisätukea vielä piti tuohon laittaa näihin päätyihin. Päässään huomenna valaamaan. Näin!
eiköhän siinä kohta ole muuri valettuna, kun hetki menee.
täytyy hakea lisää semeen. Tätä ei käve jollain kottikään. Tähän täytyy vaan ajaa nyt sitten hiukan maata, niin saa pitää. Tän tähän sitten. No niin, nyt sitten alkaa olla aika lailla valmis. Tähän eteen laitetaan vielä mursketta ja muurarimestari kävelee siellä. Ja se haki lapio, että saa nojata. Tämmöstä. Hieno tuli, ei voi oikeastaan muuta sanoa. Kyllä tää tästä varmaan asiansa ajaa. Jees. Täytyy vaan nyt odotella, että tulee se kontti tohon. Niin päästään sitä niin kuin käyttää ja toi lähtee tuosta edestä pois. Joo, ei kai siinä, palaillaan. Morjes!